Hienoa pojan, hyvä Afteko! Meidän peli helppo! Pysy pallon keskellä! Keskellä, ei laitaan! Vajad! Golazo, golazo, golazo! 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 Hyvä bazooka! Meille viides tilanne. Vastalla ei ole. Nousi, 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 seinä! Hyvä! Hyvä pojat! Ibra Anna! Ibra Anna! Näet nousat! Kuule kerran Abraham! Ibra Anna! Ibra! Vuoro näy kulua! Kova! Kyllä se valtio menee vielä!
Mä kerron vaan, että mitä meille opetetaan. 43 on pelattu. Punainen kakkospallolle! Kakkospallolle! Miehen sininen peliä!
Vittu Fidemalki! Hei! Almi Maggi! Tulee jo! Tulee jo! Nyt voimalla! Onnea matkaa! Mä yritin aina kutoa. Kiitoksia. Jäälössä! Päälässä!